STEP-koulutus on koulu, joka järjestää koulutusta kasvatus- ja hyvinvointialoille ja toimii samalla toisen asteen ammattioppilaitoksena. Meillä on esimerkiksi hius- ja kauneusalan perustutkinto, kasvatus- ja ohjausalan perustutkinto ja sosiaali- ja terveysalan perustutkinto. Me ollaan valtakunnallinen, me ollaan aika pitkälti ympäri Suomea ja meillä on koulutusta myös ruotsin kielellä. Mä opiskelen STEP-ammattiopistossa nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi. Mä opiskelen STEP-ammattiopistolla lastenohjaajaksi. Täällä toimitaan tosi paljon tiimiopiskelussa, että sä oot aina ihmisten ympäröimänä ja myös aika rentoa. Täällä opiskelu on tosi monipuolista ja kivaa, koska täällä on tosi paljon käytännönläheistä opiskelua ja sitten päästään tosi paljon työssä oppimaan. Mun opiskelussa parasta on ehkä se yhtenäisyys, että ikinä ei jää yksin ja oppii paremmin monen opettajan ja oppilaan kautta. Täällä opiskelu on mun mielestä tosi kivaa. Mä oon tutustunut moneen uuteen ihmiseen ja mulla on joka aamu motivaatiota tulla tähän kouluun, koska tää ilmapiiri täällä on ihana. Täällä opiskelu on tosi rentoa ja mukavaa. Ei tarvii yhtään pelätä sitä, kuka sä oikeasti oot, vaan sä voit olla ihan oma itsesi. Meille kannattaa tulla sen takia, että meillä on kaikilla kampuksilla asuntola, eli voi tulla vähän pidemmältäkin. Meillä on hyvä rento meininki ja mukavat opettajat. Ysiluokkalaisille mä haluaisin sanoa sitä, että jos vaikka painiskelee sen kanssa, että meneekö lukioon vai ammattiopistoon, niin ammattiopistosta pystyy yhtä lailla ponnistamaan vaikka ammattikorkeakoulun jatko-opintoihin todistuksella. Että nykypäivänä ei enää ole semmoista, että pitäisi mennä lukioon, jos haluaa jatko-opintoihin. Mikä musta tulee isona? Musta tulee näyttelijä, sen mä tiedän, mutta mä tarviin jonkun plan B, joten tässä mä oon. Musta tulee leiriohjaaja. Musta tulee isona ensihoitaja. Lisätietoja saa nettisivuilta step.fi. Sieltä löytyy hyvin kaikki tarvittava informaatio.